Onpa hieno intro. No joo. Mikähän homma se nyt tää on? Näyttää televisiolta, kun laittoivat tuonne autoon sen. Kaipa se selviää piankin. Wilhelm kertoi minulle, että LG-älytelevisio vietiin Jyväskylään saakka korjattavaksi. Wilhelm epäili näytön olevan TV:stä rikki ja että verkkokauppa korjaa sen takuuseen. Matkahuolto hoiti kuljetuksen. Ei mulla ei ole mitään papereitakaan. Mä en oo käynyt. Mä sain sen ihan viestillä tuli mulle tämä nouto. Wilhelmillä on kyllä toinenkin TV, jos hän sitä niin tarvitseekaan. Sanoi hyvin vähän katsovansa TV-ohjelmia. Sen sijaan äly-TV:tä hän kyllä katselee mielellään. YouTubea, musiikkia Spotifysta ja niin edelleen. Tämä juttu on tapahtunut jo 3 vuotta sitten ja Wilhelm on saanut kunnostetun television noin 3 viikon päästä siitä, kun se vietiin Jyväskylään korjattavaksi. Tämä vaan huomioksi muuten vaan. Video päättyy tähän. 21. joulukuuta 2023. Wilhelm Kubota.